Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Minunkin puolestani työskentelen siis maaseudun kehittämisyksikössä ja vastuualueena on lähinnä tämän uuden maaseutuohjelman ympäristö- ja ilmastovaikutukset. Ja myöskin sitten niin kuin koko tämän niiden politiikkakoherenssi, että jos on energiapolitiikkaa, ympäristöpolitiikkaa, maatalouspolitiikkaa ja kaikessa näissä itse asiassa toimenpiteet sitten tapahtuu maanviljelijöiden pelloilla, niin miten päästään tämmöiseen yhteiseen näkemykseen siitä, että miten asioita pitää hoitaa. Ja itse asiassa melkein kaikki valtiovallan toimenpiteet, niin ne tapahtuu tämän maaseudun kehittämisohjelman kautta. Eli se on siis se väline, millä toteutetaan monenlaisia erilaisia tavoitteita. Ja mä pidän nyt semmoisen tosi tylsän ja teknisen esityksen, koska mä ajattelin, että teitä kiinnostaisi tietää, että miltä tämä uusi ohjelmakausi näyttää, minkälaisia eri asioita siinä on, jotka erityisesti liittyy sitten tähän ilmastonmuutokseen. Et pyydän anteeksi jo etukäteen, että tästä tulee kauhean rasittava esitys, mutta eiköhän me siitä selvitä. Eli ettei nyt menisi ihan tekniseksi, niin mä aloitan pohtimalla vähän tätä, mihin tässä oikein pyritään. Tulevaisuuden tapaan tuottaa ruokaa. Ja sitten minkälaista roolia ekosysteemipalvelut näyttelee siinä. Sitten mä puhun tästä uudesta ohjelmasta, sen tavoitteista, toimenpiteistä, vähän rahasta ja sen vaikuttavuuden kohdentamisesta ja sitten vedän yhteen. Mutta ettei niin tämä päämäärä unohtuisi, niin koko tämä maaseudun kehittämisohjelmahan pyrkii muuttamaan maataloussektoria tulevaisuudessa toimivaksi ja kannattavaksi. Ja mietitään, että minkälaista maataloustuotantoa tulevaisuudessa tarvitaan, niin tietysti ensisijaisesti se täytyy olla taloudellisesti tuottava elinkeino, muuten elinkeinoa ei ole olemassakaan. Eli se on se lähtökohta. Mutta sitten sillä on monia muitakin ominaisuuksia, jotka on tärkeitä. Eli sen täytyy olla tuottavampaa suhteessa käytettyihin resursseihin. Puhutaan paljon resurssitehokkuudesta ja maataloudessa on hyvin paljon mahdollisuuksia parantaa koko järjestelmää. Tietysti aina kuluttajille saakka, mutta puhutaan nyt tästä maatalousosuudesta. Sen kannattaa perustua mahdollisimman paljon luonnon omien resurssien ja prosessien hyödyntämiseen. Se on taloudellisesti, ympäristöllisesti järkevää. Sen täytyy olla tuotantomalli, joka on tietointensiivinen eikä tuotantopanosintensiivinen. Eli uskomme kovasti, että teknologialla ja tutkimuksella on hyvin paljon annettavaa siihen, että millä tavalla me tuotamme tulevaisuudessa. Ja silloin puhutaan koko tästä tuotantojärjestelmästä. Sen täytyy perustua maankäyttäjien yhteistyöhön. Tässä on ajateltu sitä, että kun puhutaan ekosysteemipalveluista, niin silloin täytyy pyrkiä siihen, että katsotaan sitä kokonaisuutta, isompaa maa-alaa ja siinä olevia prosesseja. Ja sen täytyy tuottaa erilaisia ekosysteemipalveluita, kuten ruokaa ja veden säätelyä siitä hiukan enemmän. Tämä tarkoittaa sitä, että aikaisemmin puhuttiin maataloudesta tulon ja ruoantuottajana. Nyt yhteiskunta on herännyt huomaamaan, kuinka paljon arvokkaita muita tuotteita maatalous tuottaa. Ja uskon vahvasti, että tulevaisuudessa on valmis myöskin korvaamaan ja maksamaan näistä. Täytyy vain kehittää sitä järjestelmää miten. Eli kaiken perustana on kuitenkin luonnon monimuotoisuus, toimivat ekosysteemit. Kasvit, eläimet, hyönteiset, maamikrobeja unohtamatta ja näiden vuorovaikutukset. Tämä on se systeemi, jonka kanssa ja jota muokkaamalla ja manipuloimalla kaikki meidän ruoka tuotetaan. Ja toimivat ekosysteemit tuottaa, niin kuin sanoin, erilaisia ekosysteemipalveluita. Ei vain ruokaa, vaan käyttövettä, ilmanlaadun säätelyä, pölytystä,
ravinteiden kiertoa, maaperäprosesseja, ilmaston säätelyä, vesivarantojen säätelyä, eroosion torjuntaa, tautien ja tuholaisten torjuntaa, mutta myös virkistystä ja matkailua. Ja mun näkemys on, että nämä kaikki asiat, niin niiden arvostus tulee nousemaan tulevaisuudessa ja me ollaan menossa kohti ehkä sitten seuraavalla ohjelmakaudella, jossa tämä aika radikaalisti muuttuu, tämä mistä kaikesta maanviljelijöille maksetaan. Tämä nyt pohjaksi, että mä näkisin, että tämä seuraava ohjelmakausi mennään vielä melko lailla vanhoilla eväillä, mutta että kannattaa nyt jo ruveta miettimään, että miten sitten haluamme jatkossa toimia. Maaseudun kehittämisohjelmalla on monia tärkeitä tavoitteita ja ilmastonmuutoksen hillintä ja sopeutuminen ilmastonmuutokseen, ne on yksi näistä tavoitteista. Mutta on tärkeää huomata, että koskaan ei voida tuijottaa vain yhtä tavoitetta, vaan täytyy aina nähdä se kokonaisuus, johon liittyy monia tärkeitä ja sekä niin kuin yksilön että yhteiskunnan kannalta tärkeitä tavoitteita. No, tällä ohjelmalla on niin sanotut läpileikkaavat teemat, niitä on 3. Ilmasto, ympäristö ja innovaatiot. Mitä tämä tarkoittaa? Mun tulkinta tästä on, että tämä tarkoittaa sitä, että koko ohjelmalla pyritään viemään maataloustuotantoa niin kuin parempaan kuntoon kohtaamaan tulevaisuutta. Ja silloin ilmastossa sopeutuminen, hillintä, ympäristö, vesien tila ja luonnon monimuotoisuus, innovaatiot, vihreä teknologia, biotalous, yritykset, erilaiset tekemiset tavat. Nämä on kaikki niin kuin sellaisia johtoajatuksia siinä ohjelmassa, joita toteutetaan kaikilla erilaisilla toimenpiteillä. Tässä on nyt vain esimerkki, että miltä tämä näyttää. Eli tässä on, jos joku ajattelee, että ympäristöasioita hoidetaan ympäristökorvauksilla, jotka on tässä, suurin piirtein samannäköiset kuin ennenkin, pieniä muutoksia, niin se ei pidä paikkaansa, vaan koko ohjelma on valjastettu ratkaisemaan erilaisia ongelmia. Eli meillä on koulutus- ja tiedonvälitys, neuvonta, investoinnit, tila- ja yritystoiminnan kehittäminen, maaseudun palvelut, luomutuotanto, luonnonhaittakorvaukset, yhteistyö. Kaikki nämä toimenpiteet yhdessä vie meidän toimintaa kohti parempia ratkaisuja. Ja koko tämän ohjelman onnistumisen kannalta on tärkeää, että me ajatellaan tämmöisenä kokonaisuuksina, eikä yhtä hanketta siellä, toista täällä, yksi investointi, vaan investointien, koulutusten, neuvonnan kehittämisen täytyy toimia yhteen. Pikkasen siitä nyt kuitenkin, että mitä nämä ympäristökorvaukset, niin mitä niistä on ajateltu, että minkälaisia vaikutuksia niillä on ilmaston kannalta, mutta me ei koskaan voida erottaa ilmastoa erikseen, vaan näillä samoilla vaikutuksilla on myös, toimenpiteillä on tietysti myös vesistövaikutuksia, luonnon monimuotoisuusvaikutuksia, tulovaikutuksia ja niin edelleen. Eli meidän täytyy katsoa koko ajan kokonaisuutta. Tässä on vähän plussia laitettu, nuo punaiset on näiden eri toimenpiteiden ilmastovaikutuksia. Eli ilman muuta tuo ravinteiden tasapainoinen käyttö, koska se kohdistuu laajalle alalle, niin silloin positiivisia ilmastovaikutuksia. Lietenalan sijoittaminen peltoon on niin kuin erityisesti tämmöinen niin kuin ilmastotoimenpide, mutta suurin osa näistä toimenpiteistä vaikuttaa molempiin, eli ei ole kysymys pelkästään ilmastotoimenpiteistä. Ja tässä on vähän ajateltu, että kuinka laajat nämä ehkä on nämä alat, mutta sitähän me ei tiedetä, siis se riippuu ihan siitä, että miten yksittäiset viljelijät haluavat näitä toimenpiteitä ottaa käyttöön. Edelleen tässä on tämä luonnonmukainen tuotanto ja luonnonhaittakorvaukset ja eläinten hyvinvointi. Nämä kaikilla on myös ilmastovaikutuksia muiden vaikutusten ohella. Sitten
tämä ilmastonmuutoksen sopeutuminen, minusta se on vähän huonosti nyt esillä tässä uudessa ohjelmassa, koska se on ikään kuin, leivottu sisään kaikkeen, mitä me tehdään. Mutta erityisesti täytyy miettiä tätä riskienhallintaa. Sitten kun me ajatellaan, että mitä se oikeastaan tarkoittaa käytännössä, niin sehän tarkoittaa isoja muutoksia moneen asiaan, mitä me tehdään. Tässä on esimerkkinä esimerkiksi eläintantien seurantajärjestelmää täytyy kehittää, saman kasvitautien ja tuholaisten seurantajärjestelmää. Eli hallinnon näkökulmasta meillä on isoja haasteita niin, että me ollaan ajan tasalla siitä, että mitä tapahtuu ja minkälaisia toimenpiteitä tarvitaan. Pitää kehittää uusia viljelymenetelmiä ja tiedottaa niistä. Täytyy hahmottaa, että mitkä nämä riskit on. Pitää miettiä uusien kasvinsuojelutarpeiden integroimista kasvin jalostukseen, vesiensuojeluohjeiston muuttamista, uusien viljelymenetelmien ja viljelykasvien käyttöönottoa. Ja erityisesti pohjana on tämä peltojen yleisen kasvukunnon ylläpito. Eli tämä täytyy olla osa sitä tapaa, millä tehdään asioita. Eli ilmastonmuutos ei ole sellainen erillinen asia, vaan se muuttaa sitä tapaa, millä me tehdään esimerkiksi juuri maataloustuotannossa. Tässä on vain esimerkki siitä, että mitä esimerkiksi maatalouden rakennetuilla voitaisiin saada aikaan, mikä vaikuttaa sitten ilmastoon. Se on aika paljon energiakysymyksiä. Voidaan saada tukia uusiutuvaa energiaa hyödyntäviin energialaitoksiin, lannan käyttöä tehostaviin investointeihin, kuten lannan prosessointijärjestelmien hankintaan, etäsäiliöiden rakentamiseen, neuvontaan, energiakatselmuksiin, salaojitukseen, happamien, sulfaattimaiden ja turvemaiden säätösalaojitukseen. Kaikki tämän tyyppiset asiat, näillä on suoria ilmastovaikutuksia. Jaha, nyt mulla on taas joku kaula, niin joo. Jos ajatellaan Suomen maataloutta kokonaisuutena, niin se ongelma on tämä tuotannon eriytyminen. Eli kotieläintuotannon keskittyminen tietyille alueille, vahvoille tuotantoalueille, ja toisaalta sitten on pelkkään kasvinviljelyyn keskittyneitä alueita. Siitä on monia etuja, mutta siitä on myös aika paljon ongelmia tämän ravinteiden kierrätyksen suhteen, mutta selvästi sitä suuntaa on vaikea muuttaa. Toisaalta typpikuormitus on vähentynyt alueilla, joissa kotieläintalous on vähentynyt tietysti. Ja meillä on tämä erityisongelma näiden eloperäisten maiden raivauksen suhteen, koska niiden ilmastovaikutukset on aivan käsittämättömän suuret. Eli meidän täytyisi miettiä keinoja, millä me saadaan lantaa käsiteltyä niin, ja säädöksiä rukattua niin, että me päästään mahdollisimman, minimoidaan tämä turvemaiden raivaus. Kehitetään menetelmiä, joilla me kierrätetään lantaa. Ja tämä on hankala asia, joka on pohdinnassa. Eli yksi tämmöinen keskeinen teema tässä uudella ohjelmakaudella on ilman muuta ravinteiden kierrätys ja lanta. Meillä on mietinnässä tämmöinen kansallinen lantaohjelma, ja se ajatus on se, että me käytetään kaikkia näitä erilaisia välineitä, mitä tämä ohjelma antaa, päästäksemme siihen, että saadaan lannanravinteet järkevästi ja taloudellisesti käyttöön oikeisiin paikkoihin eikä osittain väärin, mihin ne nyt menee. Ja tässä todennäköisesti alkaa ihan lähiaikoina siis alkaa tämmöinen ohjelma, jolla pyritään saamaan sitten alueille ideoita siitä, että millä tavalla tämä asia voidaan ratkaista. Nythän on niin, että ohjelman rahat on alueiden käytössä ja alueet voivat itse päättää, että mitä he tekevät näillä
minkälaisia kehityspanostuksia he tekevät. Eli tämä on sellainen asia, mikä pitää yhdessä viedä eteenpäin. Ja tästä tulette kyllä kuulemaan sitten pian. Eli tämä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi investointihankkeita arvioitaessa ja tuettaessa mietitään lannan ravinteiden hyödyntämistä. Ja avainasemassa on sitten lannan mahdollinen prosessointi niin, että saataisiin pienennettyä kuljetuskustannuksia. Lietelannan jakeistaminen ja mahdollinen kiintojakeen markkinointi. Siis pelkkä jakeistus tai biokaasutushan ei riitä, vaan ne ravinteet täytyy saada peltoon, jossa niistä on eniten hyötyä. Ja tämän edellytys tietysti on, että lannan on oltava edullisempi vaihtoehto kuin kaupalliset epäorgaaniset lannoitteet. Näinhän ei tällä hetkellä ole, mutta aiomme vakavasti työskennellä sen eteen, että saamme tässä asiassa edistystä aikaiseksi näiden seuraavien 6 vuoden aikana, ja aiomme käyttää siihen kyllä sitten kaikkia näitä eri keinoja, mitä tämä ohjelma antaa. No, tässä on tämä rahoitustaulukko, josta vähän näkee, mihin rahat menee. Eli tuo raha on pikkasen enemmän käytettävissä kuin ennen. Tällä kaudella suurin piirtein saman verran, mutta se on jakaantunut pikkasen eri tavalla. Mutta suurinhan potti on tämä luonnonhaittakorvaus, eli suora tulotuki viljelijöille. Ja sitten, koska meillä on nyt lisätty tätä eläinten hyvinvointikorvausta, niin tämä tarkoittaa sitä, että ympäristötoimenpiteisiin jää vähemmän rahaa. Eli se tehokas käyttäminen on sitä tärkeintä. Nyt me ollaan semmoisessa tuossa valtioneuvoston käsittelytilanteessa, eli ohjelma menee keskiviikkona valtioneuvostoon. Sen jälkeen se menee komissioon, jolloin siihen varmasti tulee vielä erilaisia muutoksia. Periaatteessa aika samannäköinen se on kuin edellinenkin ohjelma, ei siinä mitään järjestettävää uutta. Yksi asia, mikä siinä on uutta, on tämä, että hallitusohjelmaan kirjattiin, että tätä ympäristötukea pitäisi kohdentaa sen tehokkuuden lisäämiseksi. Eli hallitusohjelmassa sanotaan, että maatalouden ympäristötukea kohdennetaan alueellisesti ja tilatasolla kaikkein kuormittavimmille alueille ja lohkoille. Ympäristötuen ehdot muutetaan entistä vastikkeellisemmiksi ja enemmän ympäristön ja vesien suojeluun kannustaviksi. Tämä on ollut sitten se meidän suunnittelun lähtökohta, missä meillä on hyvin laajaperäiset suunnitteluryhmät, joissa on ollut mukana kaikki intressiryhmät, ja viljelijöillä on ollut erittäin vahva ja tarmokas edustus. Ja lopputulos oli sitten, että kohdentamisalue on Suomenlahteen, Saaristomereen, Selkämereen aina Kokkolaan asti ja laskevien jokivesistöjen ensimmäiseen jakovaiheeseen valuma-alueisiin rajoittuva alue täydennettynä AB-tukialueella, eli Pirkanmaalla. Ja siinä on noin 60% pellosta. Onko Liisa oikeassa vai onko tuosta? Mä en muistanut. Mä voisin oikeastaan kommentoida. Mä en tiedä, että tämähän yllätti minut täysin, kun mä perjantai näyttää, että tuli juuri näin tämä kohdentamisalue. Että silloin ympäristökorvausohjelmassa oli se 70%, jossa on kaikki tämä vesien luokitukseen perustuva luokitus, koko meren rannikko. Ja nyt se muuttuikin noin, että se Kokkolan seutu sitten yläpuolella osa jäi pois ja sitten se menikin Pirkanmaalle. Eli tämä niinku vaan yllättänyt muut. Ja MTK:nhan kohdennusalue oli nimenomaan nämä savialueet, Varsinais-Suomi ja Uusimaa. Se on nyt jotain ihan muuta kuin me ollaan ajettu, koska kun rahat vähenee, niin mitä pienempi kohdentamisalue, niin sen parempi kompensaatio perustoimesta kaikille viljelijöille. Nyt se on alikompensoitu. No, tämä nyt menee semmoiseen politiikkaan, että niin se yllätti meitäkin, niin että valmistelijat, että en aio sanoa tästä asiasta enempää, mutta tämä on se tämän hetken tieto, minkälaisena se menee
menee nyt valtioneuvostoon, jos ei tämän päivän aikana tapahdu jotain. Mutta joka tapauksessa se idea on se, että tietyillä toimenpiteillä olisi sitten, olisi sitten pikkasen korkeampi kompensaatiotaso tällä kohdentamisalueella. Mutta se on aika, sanoisin, että ei kovin kohdentava lopputulos verrattuna siihen, mitä tuo hallitusohjelma oikeastaan edellytti. Mutta tämä on aina tämmöistä kompromissien tekoa, jossa on hirveästi erilaisia intressejä mukana. Kaiken kaikkiaan yhteenvetona voin sanoa, että ympäristön ja ilmastonmuutoksen läpileikkaavuuden tulee painottua ohjelmassa ajettua enemmän. Että meidän täytyy pyrkiä tämmöiseen niin kuin strategisempaan erilaisten välineiden käyttöön näiden tavoitteiden saavuttamiseksi. Ei yksittäisiä investointeja tai kehitysprojekteja siellä tai täällä, vaan semmoista niin kuin alueellista ajattelua, että miten kunkin alueen erilaiset toimijat ja erilaiset mahdollisuudet saadaan käytettyä hyväksi. Eli nyt tulee tämä hauska vaihe, jolloin kaikki saa ruveta ideoimaan sitä, että mitäs haluttaisiin tehdä yhdessä näiden ongelmien ratkaisemaksi. Että rahoitusvamma alkaa pyöriä tuossa 2015 alussa, eli nyt alkaa tämä alkaa suurin piirtein puoli vuotta tätä vaihetta, jolloin yhdessä pitää pohtia sitä, että mitäs kaikkea tällä yhteisellä rahalla tehdään, saadaan paras mahdollinen lopputulos. Ja koko ohjelma on nähtävissä samoin kuin paljon muuta materiaalia tuolla maaseutu.fi-sivustolla. Kiitoksia